Morjesta, se on vartti vailla ja me ollaan tänään tultu Tumin kanssa. Päätetty, no vittu, ei tultu tänne. Se on vartti vailla, ensimmäinen podcast-jakso. Ja ei siis sen kummempia, lähdetään tekemään. Joo, me ajateltiin vaan, että meillä hirveästi asiaa, niin ajateltiin vaan, että ottaa mikin kouraa ja rupeaa höpöttää. Ja saatiin tänne seuraksi myös yksi koira. Ja sitten meillä on tuolla avustava mediatiimi Juho. Ja Kiitoksia Juholle. Juholle myös tilasta isot kiitokset, ollaan päässyt tänne sohvalle. Ei ole itsellä näin leveätä sohvaa, niin hyvä, että joskus pääsee niin kuin, ihan, että mahtuu. Tiedäkö? Joo, nyt saa ottaa niin kuin leveästi. Ja koirakin mahtuu. Joo. On niin kuin hyvä meininki siltä osalta. Ja ideanahan meillä on niin kuin puhua frisbee-golfista pääsääntöisesti, eli ne, jotka meitä ei vielä tunne, niin Samuel Hänninen ja Tuomas Autio, tuommoisia frisbee-heittelijöitä, puolammattilaisia tai ihan vaan nautiskelijoita. Hmm. Ajateltiin tässä jaksossa kertoa vähän, että minkälaisia tavoitteita ja ajatuksia meillä on tästä kaudesta. Vähän seuraillaan ehkä, miten suomalaiset pelailee Amerikan mailla ja nostellaan vähän pelaajia esiin ja pohditaan vähän ihan niin kuin koko lajia. Niin kuin. Ja hei, katsotaan. Ja hei. No. Ja bonuksena tässä jaksossa. Mikä siis on meidän bonus? Bonuksena tässä jaksossa, tai ei tässä jaksossa pelkästään, siis kaikissa jaksoissa tulee pieni semmoinen arvotus. Pieni arvotus. Aloitetaanko arvotuksella? Aloitetaan jakso arvotuksella. Eli me heitetään kyssäri. Ensimmäinen, kuka laittaa kommentteihin oikean vastauksen. Joo. Niin voittaa jonkun löytä. Joo, kiekko lähtee. Kiekko lähtee. Ei tiedä vielä mikä kiekko, mutta hyvä kiekko varmasti. Ja arvotus kuuluu jotakuinkin näin. Eli kuinka monta pistettä on ollut meidän molempien pitää vastata, eli kuinka monta pistettä on samassa kisassa isoin rating-ero. Ja bonuksena vielä, että missä kisassa kummallakin. Eli kahden kierroksen välillä. Mikä on niin kuin se suurin ero? Suurin ero niin kuin maagisissa taikapisteissä, mitä me ollaan pelattu. Ja veikkatkaa myös, saa heittää veikkauksenkin, jos ei halua tutkia, mutta kummalla isompia kummalla on niin kuin pienempi rating ollut se huonompi kierros. No, tämä on mielenkiintoinen. Selkeä kysymyksen asettelu. Joo, kaikki, kukaan ei varmaan tajunnut, että mikä homma. Joo, saankin irtisanat, että joo, en kyllä tuohon kysymykseen lähde. Tuohon en lähde. Mutta siis tämä oli hauska, kun me pikkusen jo kerittiin tutkia tätä aihetta. Ja sitten me arvattiin, tai niin kuin mäkin arvasin sillä tavalla, että okei, se on varmaan tämä kisa tai tämä kisa ja nämä kierrokset. Ja sitten selkenikin, että ei, se oli niin kuin ihan eri. Niin, molemmat kyllä ajattelivat niin kuin väärää kisaa aluksi, jos puhuttiin. Kyllä se niin kuin jotenkin muistaa, niin kuin ajattelee, että se on ollut joku sellainen kisa, missä on tosi hyvän kierroksen, mutta todellisuudessa taisi olla molemmilla sille, että oli niin kuin aivan järkyttävän paska. Siis niin kuin ihan sitä pohjoisakkaan. Siinä niin kuin taisi olla itselläkin niin kuin yksi elämän huonoimpia kierroksia, ja sitten se, mikä sitten siihen oli niin kuin siinä kisassa sitten valikoitunut näin. No, mutta ei kerrota siitä enempää, antaa etsiä. Mutta hei, lähdetään päivän ensimmäiseen aiheeseen. Mikä siis vähän kerrotaan, että mikä tämä koko keissi on. Niin. Siis niin kuin, että miksi me lähdettiin tekemään tällaista podcastia? Mikä sai meidät lähteä? Että haluatko avaa? No siis näitä podcasteja on tuossa kuunneltu ja jotenkin on aina niin kuin mielenkiintoista kuulla vähän frisbeegolfista. Ajateltiin, että voisi niin kuin vähän silleen, niin kuin, meillä kuitenkin jonkunnäköistä sisäpiiritietoakin tuolta, mitä tuolla tourilla ja muualla tapahtuu, niin voisi pikkasen avata sitä meininkiä. Vähän avata myös niin kuin meidän omia kuvioita, kun meilläkin on vähän muuttunut tässä ja hirveästi tulee Instagramiin kyselyitä, että mitä ja lopettaako Samppa kisat ja näin. Ja vaikka se ei ole niin kuin mennyt sinne päinkään tai ole suunnitelmissa, mutta et vähän niin kuin vaan, me vaan keskustellaan, fiilistellään ja meillä mun mielestä Tuminkaan toimi hyvin toi keskustelu. Me muutenkin katsotaan frisbeegolf-kisoja paljon ja yhdessä nimenomaan se on hauskempaa ja silloin tulee paljon keskusteltua frisbeestä, niin ajateltiin vaan, että miksei nauhoittaisi sitä. Siis molemmilla on kuitenkin niin paljon tietoa frisbeegolfista. Niin. Ja niin kuin just ehkä se, että meillä on niin kuin sitä, niin kuin sanoit, sisäpiiritietoa. Meillä on niin paljon sitä Suomen fribaskeneen tietoutta. Että me tunnetaan pelaajia, me tiedetään mikä niiden keissi on, mitä ne tekee, mitä ne heittää, millaisella tekniikalla. Vähän niin kuin kaikkea tietää. Ja että mitkä on niiden vahvuudet ja heikkoudet, niin niistä niin kuin varmasti tullaan keskustelemaan tämän varttiin vai kauden aikana. Kyllä. Sillä lailla, että se on niin kuin tavoitteena, että me yritetään niin kuin saada myös niin kuin
kuulijoiden tietouteen vähän niin kuin enemmän pelaajista ehkä myös. Niin, ehkä just sitä, että on se niin kuin jotenkin mielenkiintoisempaa seuraa lajeja, jos niistä tietää. Kyllähän noin moni itse tekee YouTubea ja tekee somea ja jakaa siellä, että sieltä pystyy hyvin seurailemaan, mutta on kiva myös ehkä niin kuin tuoda sinne jotain lisää. En tiedä. Niin, katsotaan mitä me sen pystytään. Näkee sitten, jos kukaan ei tätä katso, niin eihän sitten... Luultavasti ei. Sitten ei ole kovin mielenkiintoisia juttuja ollut meillä. Joo, joo. Mutta luulisin, että voisi olla. Ja sitten tota... Kerropa mulle, niin kuin, ennen kuin lähdetään niin kuin rönsyille taas aiheesta, eli kerropa mulle, Tumi, mitä sä teet tänä vuonna niin kuin frisbeegolfin saralla? No nopea. Semmoinen nopea, pikainen. Okei, siis tota... No, mä oon lähtenyt Prodigylta pois. En ole enää Prodigyn tiimissä, heitän sekapäkille. Se on niinku ehkä se suurin muutos, mikä on kuitenkin tullut. Että tota, sekapäkillä mennään. Ja tota, mulla on ehkä tavoitteet vähän lähtenyt niinku frisbeegolf-ammattilaisuudesta pois. Niin. Et mä en ehkä niinku se ei ole ehkä mua, niin, se että ollaan frisbeegolf-ammattilainen. Niin tota, mä oon ehkä lähtenyt vähän viemään mun junaa nyt eri raiteille sillä lailla, että tota, otetaan vähän enemmän lungisti sillain tätä lajia ja tota, heitellään kisoja silti, ja tota, mutta ehkä vähän pienemmällä tavoitteella. Joo, ihan kuulostaa tota, nimenomaan sulta. Mitä äijäkin on kuitenkin semmoinen frisbee-nautiskelija ollut, että ei se ole niin paljon kiertänytkään kisoja silleen niin ihan... Niin oletko sä käynyt yleensä niin pro-tourit pelaamassa, mutta et ole silleen, niin kuin, että jokaiseen kisaa pakko päästä. Et ehkä se ei ole ollut semmoista niin kuin, ihan sua, että tavallaan... Ehkä hyvä päätös. Ehkä hyvä päätös sille, että pääsee vähän nautiskelemaan. Niin mä luulen, että se oli niinku mulle just oikea ja oikealla hetkellä tuli jotenkin niin. Sillä, että mulla oli paljon koulua, paljon muita juttuja, vähän töitä ja sitten tota, viime kesästä jäi vaan niinku se mieleen, että vaikka mä en edes ollut kaikissa kisoissa, niin. Silti oli se, että mä olin koko ajan reissussa. Niin, ja sitten se on niinku aika semmoista menevää ja se semmoista raskasta se on kuitenkin se kiertäminen. Niin, tai siitä niin kuin, tavallaan koko ajan oot vähän niin kuin jossain yleensä vielä ihmisten kanssa ja se on niin kuin silleen, niin kuin, että varsinkin jos siitä se niin kuin kuluttaa sua, että sä oot koko ajan toisten seurassa ja et pääse sille itsekseen olemaan, niin sittenhän se on niin kuin oikeasti raskasta se touraaminen. Ja moni meistä ainakin niin kuin matkustaa nimenomaan yhdessä, koska se on paljon halvempaa ja on se myös mukavempaa yleensä. On. Mä ainakin nautin nimenomaan siitä, että siellä mulla niinku, se on se, missä meikään silleen, että vitsi, että tää on niinku mun paikka niin, olla. Jep, se on, sen huomaa aina äijästä kisareissuilla, että susta niinku huokuu se, että sä niinku niin tykkäät vaan siitä, siitä olla muiden kanssa. Kyllä, jep, ja sitten siellä pääsee nimenomaan tekemään sitä, mitä me nytkin tehdään, eli puhumaan fribasta. Niin kyllä. Se on se myös niinku lisää sitä viihtyvyyttä. Meikästä vielä sen verran, että mullakin vaihtuu sponsorikuviot. Mäkään en ole enää Prodigyllä ensi kaudella ja on sekabagi. Ja sieltä on tullut hirveästi kyselyitä, että mitä mä heitän. Ja mun pitää niin kuin ensi viikolla ilmeisesti kuvata joku interbagi ja voin kuvata semmoisen. Ja kauheasti tuli kyselyitä, että onko mun bagissa paljon Prodigyä, niin ei hirveästi oo. Että mulla on sitten kaapin perältä haettu vanhat jotkut innovat ja mitkä liian. Jotain zoneja testailuja ja kaikkea semmoista, niin kuin, ihan semmoista kiekkoa, mitä ei ole pitkään aikaa niin heittänyt, niin tavallaan ihan niin kuin mielenkiintoista nähdä, että miten nekin toimii. Ja kuitenkin sitten tavallaan niin semmoinen, niin kuin, että paluu niihin vanhoihin kiekkoihin ehkä enemmän kuin sitten semmoinen, että mulla on uudet kiekot tavallaan. Et se on ehkä enemmän semmoinen niin kuin, joo, toi oli hyvä, kun tänään justiin... Mutta toki mulle tulee myös uusia kiekkoja, mutta niistä puhutaan ehkä myöhemmin. Joo, katsotaan seuraavan jakson. Ei vaan, tota, oli hyvä, tuosta tuli vielä tuosta paluu juurille jutusta, kun tota, eilen Juho ja Ville kävi mun luona tuossa. Tietysti aina kun ollaan mun luona, niin rönsyillään frisbeegolfiin. Sehän lähti aina siihen. Siis niin kuin frisbeegolfista vaan puhutaan. Sitten Ville taas kysyi mut, että millä kiekolla mä puttaan. Ja mulla ei ole ehkä tällä hetkellä vielä sitä kiekkoa, millä mä haluaisin putoa. Mulla oli jotain P2 tällä hetkellä bagis. Ja sitten tota, mä sanoin, että mä ehkä heti, jos mä löydän niinku semmoisen kunnon hyvä aviaari, vanhan kunnon hyvän DX-aviaari jostain, niin mä sanoin, että mä niinku haluan sen ihan vaan sen takia, että sitten tulee just se fiilis, että tästä se kaikki on niinku lähtenyt. Niin, kyllä. Et just se aviaari on ollut ensimmäinen putteri mulle. Mä jotenkin haluaisin vaan sen takia sen takaisin kouraan silloin. Mun pitäisi varmaan käydä hakemaan Champion Ryno. Ja putaan nyt Championin Rynolla. Mikä ensimmäinen kiekko, mikä meni frisbee-pointille joskus 2015 varmaan
kävelee sinne sisään ja se, että no niin, nyt meikä ostaa joku kiekko. Mä ostan putteri. Mä ostin, muistaakseni mä olin ostanut driveri jo. Se oli Blizzard Vulcan, tietysti. Nopea ja kääntyi paljon vasemmalle, oikealle. Siinä luki niistä tilaa, mahdollisimman nopea. Ja sitten kun ne yleensä meni kaikki vasemmalle, niin sitten turn. Joo. Mahdollisimman -3. -3. Huono. Ihan siis niin... Siis paras aloittelijakiekko, mitä voi hommata, eli nopea, vaikea. Sellainen driver, mitä ei kukaan osaa oikeasti heittää. Joo, todella hyvä aloittelijakiekko. Joo, ja sitten meni hypistelemään sinne, että joo, okei, no kyllä joku putteri voisi olla, että pitäisikö ottaa putteria. Parhaalta kädessä ylivoimasta tuntuu, champion rynottaa. Mikä muukaan. Ei voi olla, siis niinku... Ei ole sen jälkeen, en muista kyllä hirveästi putanneen, niin ei muista niinku semmoisia putteja, että mä olisin sillä putannut. Joo. Mutta tässä on vielä semmoinen hauska siis... juttu tästä, että... Sitten kun mua kiustiin, sitten kun mulla oli jämppäri, putteri, tai niin kuin silleen sanottiin, että miksi ihmiset toi, että kyllä mä itsekin huomasin, että se ei ole ehkä ihan paras kiekko sitten ollut ulkona, se oli vähän liukkaampi kuin peruskiekko, niin sitten meikä meni sinne hypistelemaan uudestaan, että mikäs kiekko olisi hyvä käteen, ja kävelee siellä tulos joku Heiserbob tankin kanssa. Mikäs onkaan Heiserbob tankin modeli? No se on joku tuommoinen niin kuin Innovan sisarvalmistaja Ryno. Vähän pehmeämmällä muovilla. Saman kiekko hain. Elikkä käytännössä mun pitäisi varmaan puttaa niinku sillä oikeesti. Mä en niinku ymmärrä sitä, siis niinku... mikä niinku on se logiikka, että mä menen sille, että joo, mikä on parhaan tuntunut kiekko. Ekaks mä hain se champion ryno sieltä, okei, sit mä totean, että se ei ole paras se champion muovi. Sitten kun kaupasta kävelee ulos, niin se aina niinku vaihtaa niinku olomuotoa suurin piirtein. Ja sitten seuraavan kerran kaupalla oli tankki. Huono. Ei niin kuin, oh my god. Joo, mutta siis... tankistakin on aika jättänyt. Sitten mä vaihoin jossain vaiheessa PA4. Mä ostin 2. Siitäkin kiusattiin, että miksi kostit 2 samanlaista kiekkoa. Ja sit, 2016. Hirveen, mä muistan niin kuin, ihan ensimmäisiä kertoja, kun mä oon nähnyt sut niin kuin, ikinä. Niin. Varmaan, niin kuin, varmaan Nokialla joku ennen Euroopan Openia on joku kisa. Niin. Niin, mun broidi oli pelas siellä kanssa ja sitten... Te olitte samassa kortissa. Okei. Ja äijä puttasi silloin sillä samalla lilalla P2, millä sä oot putannut ihan pirun pitkään. Mulla on se himas vielä. Joo, mutta siis, niinku, siitä mä niinku oon ekaa kertaa nähnyt sut muistaakseni sillä tavalla. Äijä oli ekan kierroksen jälkeen tyyliin toisena siitä jotain. Jos se olisi ollut se Euroopan Amateur Open, niin silloin mä Mä muistan, että se on ollut varmaan ollut se just. Ehkä just tämän toisena. Se oli ehkä 2 kierroksen kisa. Ja meidän piti tähän ottaa semmoinen niinku pieni self-roast, tai mikä on niin pahin tilanne, eikö meillä ole ajatuksen? Joo, anna mennä vaan. Et mikä on niin pahin niin sille oma moka. Et kyllä varmaan moni on nähnyt vaikka meikä puttaamassa puijolla ohi yhden putin siinä jostain muutamasta metristä, mutta se ei ehkä silti tunnu niin pahimpana. Vaan nimenomaan siinä Euroopan Amateur Openissa se olisi ollut mulle, niin kuin, se oli hyvin lähellä, että se olisi ollut mulle niin ensimmäinen kisavoitto. Okay. Niin, legendaarinen saariväylä, mä olin birdie-putilla, ja silloin siellä Amateur Openissa ei ollut heinäpaaleja. Meikä on jossain 10 tai 11 metrissä puttaan korin katolle, outti tai hasardi. Okei, uudestaan. Siis, jos mä olisin laittanut sen, niin mä olisin ollut yli tasoissa johossa. Joo, enpä laittanut. Sitten laitoin seuraavan puti, en muista mihin, jos taisi mennä kori ali ja silti lirvasti sinne OB:lle. Sitten mä olisin, että ei tässä tule enää mitään. Jännitti, ei ikinä jännittänyt niin paljon putti. Siinä kun menin puttaa sitä toista. Silloin niin tärisi niin kaikki muista paikat tärisi ihan älyttömästi. Ja sitten, 3. putti nopea vaan pisti alle ja siitä joku 1, 2, 3, 4, 5, 6 korttia. GG-chattia. Siinä meni voitto. Voitto meni niinku siinä. Eikä ollut, ei tainnut tulla toisen, olinko ollut 4 sitten. Joo. Siinä rytisti oikein kunnolla. Et se on ehkä mun omasta mielestäni semmoinen tärkeimmässä paikassa tavallaan. Että ehkä niinku sillä tilanteellakin on niinku jonkinnäköinen merkitys. Mulle ei niinku... Vaikka olikin 11. Mulla on niinku yksi juttu tulee mieleen, vaikka se ei niinku kisana sit lopputuloksellisesti ollut ihan niin huono. Niin. Tämä on itse asiassa tapahtunut kuvauskortissa. Niin Tampereen Pro Tourilla 2020 vai 2021? 20 varmaan. Vai 21? Ei, 21, viime kesänä Tampereen Pro Tourilla. Ei koska enää mitään. Se oli mä digiheitin siinä ja... Joo. Sitten se on se lampi par nelonen, mikä ensin pelataan peltoa, sitten ylitetään se lampi sinne vasemmalle. Mutta se pelattiin nyt par kolmosena. Se pelattiin pitkänä par kolmosena. Ja
Sitten mä niinku muistan, että mä olin sen koko kierroksen jo tuhonnut sillä lailla, että mä olin siinä vaiheessa jo joku plus kolme ehkä sillä lailla, että oli niinku miehestä mehut pois jo valmiiksi ja sitten tota oli sillä lailla, että no koitetaan nyt selviytyä tää kierros maaliin jotenkin. Ja tota, siinä avausheitto, semmonen vakaa D1, minkä mä luotin, että se on niinku aivan luottopano, että lämät vaan sinne ja sit se feidaa keskellä tannerta ja nostopaaria. Aiotteko mä tiiä tän tarinan jo? Sitten tota, okei, heittona se ei ollut niin ihan hirveen huono, se lähti tosi lujaa, mutta se oli millin matala, tiedätkö, niin sitten se ei kerkeä feidaa sinne pellolle. Se meni niin kuin tosi aikaisin sinne OB:lle sit pitkäksi ja sitten mä olin siinä, että jees, no niin, lähdetään OB-rajalle tonne. Ja siinä ei ollut muuten kuin ihan metrin verran, että se olisi mennyt sieltä takakauttakin peliin. Niin, et se oli tosi pitkä heitto. Et, mutta tota, sitten mä olin siinä OB-rajalla ja otin H1 ja ajattelin, että nopeasti vaan tuonne foreen tuonne korjalle. Ja, no ei siinä, heitin sen foren taas lyhyeksi OB. Siinä vaiheessa lähtee viides heitto sieltä korista ehkä vartista. Niin, no, vartista. Niin, vartista putti sitten OB:ltä ja takana OB. Sitten mä olin vaan sillä että arvaan jaksan, kun ruveta seistaa tässä vaiheessa. Juu, en seistaa. Korist ohi takaa OB:lle ja nosto 7. Ei ole huono. 4-7. Joo, 3 OB. Ei ku... Niin, 1, 2, 3. Joo. Joo, mä oon samat OB:t kerran vetänyt siinä Nokia 15 alamäkiväylästä. 3 OB ja nosto 7 vaikeus. Juu, ja vartin. Avaus OB, lähäri OB, putti OB. Noin. Ei ole vaikea. Tolleen voi tehdä vaan, jos haluat. Mutta hei, oli mikäs, otetaanko oikein joku semmoinen aihe, mistä puhutaan? Nyt on vähän lähtenyt taas, niin on, sanotaanko, että lapasesta. Täällä joku, niin, musta tuntuu, että... Mistä me on puhuttu? Niin, no jotain päivitystä piti sanoa. Meidän piti nostaa viikon pelaaja, ketä... Aivan! Kestä me puhutaan. Meillä on tänään analyysissä on Oskari Wikström. Joo, viikon pelaaja. Tämä on niinku semmoinen joka jaksoinen juttu, että otetaan aina joku pelaaja niin nostetaan. Mä ajattelin, että nyt me ollaan puhuttu aika paljon tuonne kameralle, mutta mä en tiedä, toimiko se niin hyvin meidän vuorovaikutuksessa. Ehkä meidän pitäisi niinku ehkä enemmän keskustella niinku kahdestaan. Niin pitää. Silleen ajatuksena, että tuota... Saadaan paras mahdollinen irti. Niin, ja siis silleen, että se, meidän pitäisi vähän niinku ruokkia. Nyt ei mietitä sitä, että me puhutaan tonne, vaan kerro mulle, tai mä voin kertoa sulle ehkä Oskusta. Sä voit olla... Ole sitten eri mieltä vai ei. No niin, anna tulla. Ja Osku ääntä palautti sitten. Kaikki tietää Oskarin varmasti, jotka frisbeitä heittää. Ja siinä niin kuin nimenomaan se, että heittää pitkälle, on taitava heittäjä. Mutta ehkä just se, että mikä Oskussa on ollut niin kuin haastavuutta, on tuonut se, että se on niin kuin tosi aikaisessa vaiheessa 6-vuotiaana voitti jo silloin Suomen mestaruuden yhtenä nuorimmista ja oli silloin jo ihan älyttömän kova. Ja ehkä silloin sitä ei voi ehkä pitää sellaisena, että se olisi niinku ihan hirveästi tiiäks, koko elämäänsä niinku silleen panostanut siihen. Se on vaan niinku heitellyt huviksi. Niin, tykännyt paljon käydä heittämisen. Hinkannut yliksellä ylishysseä, eli 130 kilometrin hysseä on perusheitto. Joo, ja sitten niinku sitä aina ja sit putannut aika paljon. Ja olikin silloin siinä kisassa varsinkin erittäin kova puttaaja. Ja ehkä Osku se, niinku, se mulle sanoi itse, että hän... Niinku, hän ei ole sen jälkeen muutamaa vuotta ja hän ei niin kuin nöyrtynyt. Että on, Vegasissa lähti hyvin ja jotenkin oli ajatellut itsestään, että hän on niin kuin parempi pelaaja kuin mitä on. Sille, että ei ole tavallaan niin kuin tyytynyt siihen, mikä on niin kuin taso ja vähän niin kuin nöyrtynyt siihen, että hei, tällä tasolla mä pelaan. Vaan niin kuin odottaa enemmän itseltään niin kuin ajattelemalla silleen, että hei, mä oon parempi. Että kyllä mun pitäisi niin kuin paremmin pelata kuin mitä mä oon pelannut. Ja sitten ei ole kuitenkaan pelannut, niin silloin sit se on niin kuin vähän... syönyt sitä motivaatiosta, on tietysti ollut kaiken näköistä nuorella, niin, kasvavan miehellä on ollut kaikkea muutakin niin kuin, mielessä. Nimenomaan niin just mielessä on ollut muutakin kuin se frisbee-heittäminen. Ja sitähän Osku puhuu jo pitkään, että hän ei ehkä halua sitä, että niin kuin, näe itseänsä. Vähän niin kuin sä sanoit, että sä et näe itseänsä siellä niin tour-elämässä niin välttämättä sille, että hän nyt eläisi sitä frisbeetä. Mm-hmm. Että se on niin kuin, ehkä se, mikä on Oskulla. Mutta nyt Viherlandiassa ollaan käyty pelaamassa paljon. Niin, Osku tiedät, että se on niin kuin, myös putannut, niin kuin himassa on sanonut aina, että puuttuisin 1,5 tuntia, mikä on niin ihan sairaan kiva uutinen, koska niin kuin, ja myös vähän pelottava silleen oman pelin kannalta, että jos Osku oikeasti puttaa hyvin ja treenaa ja on, niin kuin, nauttii siitä kilpailusta, että hän niin kuin odottaa kautta, sanoi, että 2 vuotta ei odottanut kautta. Se on niin kuin,
mä huomaan siinä tosi paljon samoja piirteitä kuin itsessäkin, että se on just semmoinen pelaaja, kuka, että se on parhaimmillaan just silloin, kun se nauttii siitä tekemisestä. Niin, ja sitten se on myös niin henkeä veren kilpailija, että niin, silloin kun pelataan voitosta, niin kyllä silloin Osku on aina messissä. On. Ja silleen niin kuin, se on, no ei nyt voi sanoa, että Osku on ollut elänyt hiljaisesti, onhan sillä joka vuoteen kuitenkin joku vähintään pari golfin Suomen mestaruus tullut, että et onhan siinä niin kuin ihan sairas rekordi tavallaan niin kuin silläkin, miten niin kuin heikosti se on pelannut omasta mielestään, mutta ehkä se on just tavallaan sitä, että se vaatii, että se ajattelee, että hän on niin kuin paras, tai sillä niin kuin, että hänen pitäisi olla siellä ihan huipulla, vaikka se on niin kuin siinä tavallaan siinä kakkos, tai niin kuin ihan siinä heti kärjen tuntumassa niin ollut, ollut niin kuin nyt se taso, mutta tavallaan sitten jos se pääsee vähän niin kuin nauttimaan siitä ja silleen enemmän niin kuin oikeasti haluaa sitä kilpailua ja voittamista ja pelaamista, niin vaikka että Oskar Wikströmiä nähdään kyllä nyt tänä vuonna jo selkeästi enemmän. No, se toki sieltä Lauri Väinö, toivon Nikke sitä. Ei ole kisaamassa niin pro-taurella niin paljon, mikä sitten tietty mahdollistaa myös monelle muulle suomalaiselle pelaajalle sen, että on niin kuin tavallaan se niin. Kuningas on poissa, niin pitää vähän niin kuin tulla sinne silleen. Ja monella voi olla nyt hyvä paikka tavallaan jo pro-taurellakin silleen niin kuin oikeasti saada niitä voittoja alle, kun siellä on Joonatan Hämettä, jolla on niin Suomen kolmanneksi paras rating, ja sillä ei silti yhtään voittoa niin viime kauden siis kisoista. Niin kuin, että SMissä toinen ja Pro Tourilla vaikka missä toinen. Se on niin jännä, mitenkä niin kuin... Ja kuinka lähellä se on. Eikä se ole mikään semmoinen, että se on jotenkin niin kussu ne kisat, vaan ei, vaan, että... Pelannut ihan pirun hyvin. Jep, ja putannut, sitten... Niin kuin, mutta sitten se ihan semmoinen viimeinen on sitten mennyt jonnekin muulle. Jep, siis niin kuin se on toisaalta sit... myös harmittavaa monille pelaajille. Niin, kyllä. Et se on niin, kuin niin harmittavaa sillä, että se... Ja kyllä mä olisin Villellekin toivonut vaikka Heinolassa voittoa. Juu. Niin kuin silleen, koska hän ei voittanut. Ja tavallaan olisi niin kuin jotenkin ikoninen, että Kippas on kuningas. Niin, että se olisi... Et se olisi niin kuin... kotipaikalla vielä voittanut. Lauri nyt pääsi sen varastamaan. Mutta siinäkin oli muuten aika tiukka kamppailu. Oli, se oli, niin kuin, se oli todella mielenkiintoinen loppu. Käydä kyllä miten vaan. Ja Villellä ehkä siellä... Jos et ole käynyt katsoa, niin käykää katsoa Ville Ahokkaan rolleri jollain, mikäs? Järkyttävä rulli. 14 väylällä. Ja siinä on niinku, aissa, se on niinku tuommoista paras, niin parasta frisbee. Mä olin kattomassa paikan päällä. Ville heittää avauksen auttiin. Mun ensimmäinen toteus oli, no niin, Lauri voitti. Se oli viikon ensimmäinen ajatus. Sen jälkeen me kävellään seuraavalle väylälle. Siinä on aika pitkä siirtymä sinne 15. Me käveltiin sinne katsoa, mitä muut pelaa siellä. Sitten mä katson uudiskista. Par. Ei voi olla par Villellä. Niin, kun se meni niin nopeasti OB ja siitä oli vielä joku... 150 metriä. Niin, 150 metriä. Ja ei mitään linjaa korille. No niin. Ville heittää rolleri. 15 naulaputi. Joo. Jees, kattellaan. Semmoinen. Siinä on kyllä niinku... Siis oikein. Se on niinku, jos se olisi sillä voittanut tavallaan, sen ansiosta vielä voittanut se kisä, niin olisi ollut kyllä niinku... Kyllä, kyllä. Mutta hei. Kovimpia. Mä palaan vielä tuohon meidän viikon pelaajaan. Niin. Että tota... Jubaska Rönsyl. Se on harva tulee mielenkiintoista. Siis Oskari Wikström, niin siis siinä vaiheessa, kun mä rupean niin miettimään Oskaria, niin okei, kaikki ajattelee. Oskari heittää pitkälle. Ja se nyt on fakta. Se nyt on vaan fakta. Se on niin kuin maailman pisimmällä heittäviä kavereita. Siitä ei niin kuin no cap. Niin. Siis että... Mutta... Mitä... Miksi se on? Mitä kaikkea on ollut? Mitä kaikkea on pitänyt tehdä oikein, että se on niin. Se maailman pisimmälle heittävimpiä kavereita? Et siinä se ei tuu sillä, että käy vähän heittelemässä. Niin, tekniikkakeskustelu on ollut aika vireillä. Niin niin nyt on ollut niin aika on. Paljon uusia harrastajalajia, niin on ihan mielenkiintoista seurata, että mitä ihmiset niin kuin ajattelee, miten pitää treenata ja millä tavalla ja mikä on hyvä tekniikka ja vastaavaa. Et on, mä oon kyllä tosi... Niin kuin, innolla niin seurannut koko ajan sitä keskustelua ja ollut vääntämässäkin Jaani Länsien kanssa ja niin kuin sillä, että mitä mieltä mä oon asioista ja hän voi olla välillä vähän eri mieltä ja niin, välillä samaa niin mieltä. Onhan niissä aina paljon samaa. Mä oon ehkä tyypillisesti vähän enemmän väittelijätyyppi, että vaikka ei olisi ihan niin eri näkemys, niin pakko sanoa, että jos on eri näkemys. Että ei niin, niin helposti sille suostu siihen, että juu, toi vaikka toi. Et vähän niin kuin tavallaan jollain tavalla on etsinytkin sieltä niitä semmoisia juttu mihin puuttua. Niin no, äijä on luonteeltaan semmoinen väittelijätyyppinen kuitenkin niin, ja tykkää kyllä. Siitä, että vähän haastetaan ja se on niin kuin myös tässä meidän
Varttiivail podcastissa myös vähän tulevaisuudessa varmasti niin kuin pienenä ideana, että vähän niin yritetään haastaa ja herättää keskustelua. Kyllä. Sillä, jotenkin että, olisi niin kuin, tämä tietysti jotenkin tuntuu aina, että on hirveän jäistä tai niin kuin aluksi, koska ei oikein tiedä, mitä tehdään, mutta tämä varmaan niin kuin muotoutuu vähän paremmin tätä. Joo, tässä, niin kuin, tässä on niin kuin sanotaan. Tässä testaillaan niin sanotusti, mutta tämä on niin, mun mielestä tässä parasta ehkä se, että pääsee kuitenkin tuomaan jonkunnäköisiä ajatuksia esiin ja sanoa niitä ääneen, kun taas usein vaan niin kuin miettii tai pohtii ja niitä ei tule ainakaan niin kuin videolle sanattua. Joo. Niin ihan kiva niin kuin tavallaan tehdä sitä. Ja niin kuin Oskusta se, että miksi Osku? Miksi Osku heittää pitkälle? Osku on tosi taitava liikkuja, monipuolinen, on aina tehnyt paljon kaikkea, ihan pipolätkästä mihin vaan, niin kuin tommoseen, niin jalkapalloon ja kaikkea, siis niin kuin pirun kova semmoinen liikkuja, tykkää liikkua, tykkää nimenomaan voittaa. Ja sitä, aina kun se on semmoinen, niin kuin, ehkä semmoinen hyvä edellytys sille, että sä voit olla hyvä jossain, että sulla on halu voittaa, koska jos ei sulla tavallaan sitä ole, niin sitten sä tyydyt helposti siihen, että mä nyt pelasin näin, tai mulla on nyt tämmöinen heitto, tai on ihan jees. Mutta jos sä haluat voittaa, niin silloin sun pitää olla parempi. Ja miten sä oot parempi, niin sit sun pitää kehittyä. Ja sit kun sä haluat hirveästi kehittyä, niin silloin sä keksit itselle semmosia toimivia tapoja, millä niinku toimii. Ja toi on niinku se polku kaikessa. Jep, ja mun mielestä, no joo, sano vaan. Niin, että se vaan, niinku on, niin. Se vaan menee tollain, että step by step sillä lailla, että pitää päästä eteenpäin. Ja jos haluaa päästä, niin sit pitää niinku tehdä töitä. Niin perus, niin kuin, se on, niin kuin, että mistä sitä motivaatio saa, mutta tärkein juttu ehkä mulle, niin kuin, mitä tuossa niin kun jengi miettii sitä tekniikkaa ja mitä pitäisi tehdä, niin älkää miettikö mitä pitäisi tehdä, vaan menkää oikeasti tekemään. Siellä te opitte niin kuin, katsomaan, mikä teillä toimii, koska usein, siis, niin kuin, se on niin kuin, oikeasti semmoinen niin klassikko klisee juttu, että sanotaan, että tavallaan, että itse mulla jotenkin pätkäsi, mutta idealla se, että kun sä meet sinne tekemään, niin sit ihan sama mitä sä teet siellä, niin sä oot mennyt sinne tekemään. Niin, se on, niin kuin se ekalla on kerralla välttämättä on hyvä, mutta tokalla kerralla, kolmannen ja neljännen, kun sä oot 7 päivää viikossa, meet harjoittelee frisbeegolfia silleen, että mä haluan nyt oppia tätä, etkä silleen, että no, kyllä pitäisi käydä kentällä tai pitäisi treenaa puttia tai jotain. Meet vaan treenaa sitä puttia. Pitää vaan lähteä. Et meet sinne paikalle, ilmestyt paikalle, niin sit yleensä niin kuin asioita tapahtuu. Joo, siis niinkö ei se ainakaan siellä CS-servulla tapahdu. Ei tapahdu. Ei se ainakaan siellä sä et puttaamaan opi. Niin, tai ihan missä vaan, että jos sä oot hivassa, katsot sohvalta, että haha, Macbeth washed up ja pelas baariin hinta tänäänkin. Joo. Miten voi pelaa baariin? Macbeth 12 leille tänään baariin. Ihan washed up, ei oo enää mitään. Kaveri ei arvosta enää yhtään. Joo, Macbethin aikakausi on ohi. Joo. Niin, jos puhutaan siitä, niin siis ne on kaikki ne äijät, ne on mennyt sinne paikalle, ne on mennyt tekemään ne hommat. Niin se on vaan pakko, niin just niin kuin puhuttiin. Niin, et mitä on kuullut, en ole siis itse koskaan hengailu Paul McBethin kanssa, jos mietitte, niin en ole. Mutta olen vaan kuullut, että se on niinku ihan järkyttävä treenaaja ollut aina. Et kun muut menee hengailemaan, tulee Suomeen, niin McBeth ensimmäisenä menee puttikorille. Joo. Menee puttailemaan. En tiedä kuinka paljon niin kuin nykyään tekee tätä, mutta sama joku Riki puttaa koko ajan. Ricky tulee kisapaikalle, puttaa 5 tuntia, jostain 20 kaikki sisään ja Ricky, 2 minutes, sit juoksee Tiile Hessman. Ties kattellaan. Ja se ilmesi. Okei. Okei, I throw now. Pitää käydä repimässä sieltä puttikoneet pois. Ei varmaan nauti yhtään siitä puttailusta sekaan. Ai että. On kyllä niinku mielenkiintoista, niinku tästä kun päästiin vähän tähän jenkkitouhuun. Me ehkä laitettiin tuon Oskarin pakettiin sillä, että Osku on tehnyt sen, että hän on mennyt Ylikselle heittämään oikeasti lähes joka päivä ja oikeasti harjoitellut, ei ole välttämättä hirveästi katsonut vaikka videota, mutta on saanut palautetta kuitenkin Rauli Saveloilta ja meikäkin on joskus katsonut ja Väinön ja Laurin kanssa ja kaikki me ollaan niin kuin silloin niin kuin tavallaan yhdessä pohdittu näitä tekniikoita. Ei meillä ole kellään niin kuin valmentajaa ollut, vaan yhteistyöllä. Joo, se on. Ilman parempaa tietämistä ollaan niin kuin pyritty kaikki kehittämään tavallaan toisiaan silleen vastavuoroisesti, mikä on ollut niin kuin tosi hieno juttu ja tosi semmoinen yhteenkuuluvuutta lisäävä juttu niin kuin siinä Fribassa, että se treenauskin on ollut silleen, että me vähän niin kuin kuitenkin kilpailutaan toisiamme. Ja Oskusta toivotaan siis tälle vuodelle meidän viisupelaaja Osku iso onnistumista. Ei mitään paineita, ei hänen varmaan itsekään mitään paineita, mutta
se mulle sanoi itse asiassa tälleen, että jos mä edes jossain kisassa puttaan kohtalaisesti, niin mä todennäköisesti on aika hyvin mahdollisuudella voittaa, koska Osku on aivan älyttömän hyvä heittäjä. Yep. Sillä on ihan pirun hyvä kämmen, tarkka ja siis ihan järkyttävä syrjistö. Välillä se niin metsäradoilla ei ole niin ihan parhaimmillaan, mutta kun mennään avoimelle, niin jumat suikka, siinä saa niin pelätä, kun FD3, PD2 ja Metodi saa kyytiä. Ei ole mitään järkeä. Siis joku perus sillä mä heitän jonkun Dessu Hyssen sillä 120 metriä, niin juu, no okei, mä laitan metukal viereen. Joo, Oskari Wikströmin pommimetukka kyllä lentää, niin kuin, se on varmaan oikeasti stämpätty vaan joku Dessu. Joo. FD3. Jos hei, Osku, katot tätä, niin tota... Ei se katso tätä. Jos katot, niin tuu käymään. Jep, voidaan ottaa tänne kyllä vieraaksi. Mä ajattelin, että me ei ota tänne vieraan, että me ehkä vaan ronskisti analysoidaan muita pelaajia omien mietteiden mukaan ja ei anneta niille mahdollisuutta joo, niin, sanoa vastaan. Eli sillähän meidän sana on niin kuin laki. Jep, näin se meni. Heillä on huono paita. Tää on kyllä confident. On tyylikäs. Tota noin. Mitäs Texasissa menee? Texasissa. Jos me saadaan tämä jakso tänään ulos, niin voidaan puhua tänään, mutta toivottavasti joku katsoo tai saa spoilereita, niin tuli jome sitten vielä pihalle. Mä en eilen kattonut, pitkästä aikaa en kattonut liveä. Perjantaina katsottiin Tomin kanssa liveä ja siellä mun veikkaus oli silloin, että Nikke pelaa hyvin. Mulla oli niinku iso luotto Nikkeen. Sitten mulla oli veikkaus, että Väinö, Lauri pelaa niinku ihan ok, mutta ei ole vielä. Jotenkin Laurilla on ollut vähän ehkä pikkasen jotenkin vielä vähän ehkä vaikeuksia takku. Ehkä takkuilee. Niin ei ole ihan semmoista, niin kun Laura on just semmoinen, että se kyllä pelaa niin ihan älyttömän hyvin, kun se pelaa hyvin. Se kyllä niin oikeasti olisi siellä listalla. Mutta ne kyllä sanoi, että rata oli tosi vaikea ja se on ehkä, siis, mutta noin saisi näyttää ihan helpolta. Niin mä mietin kanssa sitä, että miten se niinku... Miten se Macbeth niin pisti se ihan palasiksi melkein sen radan? Joo. Siis niin se olisi ei ollut kaukana, että se pelaisi niin jonkun 14 niin, kunderin. 14-15 niin. Alkeen, se voi pelaa ihan pirun niin lähellä. Niin kuin, juu, vaikea rata, missä on pelannut. Mitä? Vaikea, jotenkin tosi vaikea kuvitella sillä tavalla, kun ei itse pääse pelaamaan. Olihan siellä niinku tosi haastavia väyliä myös. Oli. Ja sitten siellä on ehkä se, että jos tavallaan niinku monella... kikkaa, siellä on niinku OB:t, missä sattuu välillä. Silleen, että sä voit kyllä ottaa niinku ryssiä oikein kunnon pahasti niinku monella väylällä. Ehkä se tekee siitä sen... Niinku... Niin, sitten mulla tulee niinku sekin mieleen, että monella radalla on se, että jos se olisi... Niinku ylipäätään tai kokonaisuutena se ei olisi ihan hirveän vaikea. Tai siis niin kuin, vaikka olisi vaikea, mutta sillä niin kuin ihan top vaikea. Niin. Niin, mutta sitten siellä on niin kuin muutama, vaikka kolme semmoista, mihin ei vaan pysty ottaa birdie, vaan niin kuin todella vaikeita. Niin se saattaa niin kuin luoda sen fiiliksen, että tämä on tosi vaikea rata. Niin, tai korottaa on... sitä fiilistä, jos siellä on vaikka niin, kolme tosi vaikeita. Jos niillä on sille kukaan ei ota birdie, niin, kuitenkaan. Niin sitten se niin kuin... Se luo vaan entistä enemmän sitä fiilistä, että on tosi vaikea rata. Niin, jos et melkein voi saada jollekin väylä birdie, niin sä et ainakaan siitä ota miinusta. Että niin. Sitten, että jos sä muualla plussaa, etpä saa niitä niinku pois. Jep. Sille, toi on ehkä semmoinen, että tuolla niinku, on kyllä varmaan, olisi kyllä tosi kiva niinku itse päästä pelaamaan. Ois. Nyt on vähän niinku ärsyttävä, kun ei ole silleen päässyt. Mahdollisuutta. Mutta niin, kyllä tässä kohta päästään. Meikin aloittaa kauden Köpiksestä. 22.4. Ei mene kauan. Ei mene kauan, alle kuukausi. Vähän jännittää. Aika nättiä. Alkoi just jännittää. Yhtäkkiä alkoi. Rupesin pikkuhiljaa. Mikäs kisa siellä oli? Kopenhagen Open. Joo. Ketäs sinne menee? Sinne menee Suomesta ainakin minä. Sitten Topias Jokinen, Rasmus Tuominen, Severi Savinen, Joon Saalto. Jotain muita. Joo. Mutta noin mä tiedän, että ketkä lähtee ainakin. All right. Ja me ei. Ja ei. Joo. Et se on Europro Tourin ensimmäinen niinku virallinen kisa. Onko Euro Tour vai Europro Tour? Jompikumpi kuitenkin, niin en ole ihan hyvin kartalla. Joo, sillä niin, niitäkin niin monta. Ja, mutta mulla on kuitenkin tavoitteena niitä molempia käydä, niin on varmaan, en muista kumpi, mutta joo. Eikä sillä niin paljon ole merkitystä, että kumpaa se oli. Mut se on ihan, mä varmaan itse... Mä oon käynyt pelaamassa vaan konapisteissa ja Virossa. Tavallaan taas uusi maa, missä pelaa. Joo, en mäkään ole käynyt kuin tuota konopisteessa kerran. Et ole Virossakaan käynyt pelaa. En ole käynyt kisaa. Etä Järvassa pelata missä? En ole kisaa käynyt. En ole heittänyt. En ole Järvassa, en ole heittänyt, mutta Virossa mä oon käynyt kyllä heittänyt. Joo, okei. Virossa on kyllä paljon, sielläkin on niin kova laji into.
Niin on, niin pari on. Superstaraa niinku Viron pojat. Eikä ne ole kyllä ihan, ei ole Petti Kangas. Tällä kaudella ei ole nyt vielä lähtenyt se niilläkään. Niin ei viime kaudellakaan niinku ihan hirveätä mitään, niinku, ei Albertia niinku niin, hirveästi. Mutta sehän, muistatko mikä teki niinku Albertoksen, niinku, tota, mikä toisen kartan? No European Open 2019. Ja sitten USDGC samana vuonna. Niissä pelasi niinku ihan älyttömän hyvin molemmissa. Jep. Ja sillä nosti itsensä niinku tosi korkealle niinku huipulle. Ja niin, sen jälkeen niin. Ei ole niinku tavallaan... Vähän niin kuin voidaan, se on niin kuin sen vuosi, mutta sen jälkeen on ollut vähän hankalempaa. Ei ole, en tiedä, mikä on niin kuin isoin tekijä. Kyllä se niin kuin heitto näyttää edelleenkin älyttömän vaivattomaan. On, siis se on niin kuin niin. Niin kuin hienolta Forea rysty, mutta ehkä siinä on vielä... Jotain painejuttuja voi olla. Niin pään kuitenkin. Kanssa tai puttihan on ollut vähän ehkä heikompi nyt tavallaan. Jep. Tuntuu siltä, että mäkin jotenkin se rytmi, jotenkin semmoinen varmuus. Miltä se niin kuin näyttää se Albertin putti tällä, kun on jossain niin kuin aina välillä niin kuin näkee se. Ei ole niin kuin niin hyvä tavallaan kuin jollain. Siis joku Niken putti. Se on semmoinen, että sä katsot sitä, aha, toi on menossa. Se, niin kuin, joo, se vaan menee. Niin kuin oikeasti mennä siihen ja se on niin kuin näyttää niin helpolta. Macbeth sama juttu. Joku Riki käy nostelevas vaan jostain 11 silleen, että se ei näyttää niin kuin niin helpolta. Sitten kun sinne laittaa joku semmoisen, jonka putti näyttää vähän niin kuin vaivalloisemmalta. Niin, niin toi vaikin, jep. Niin kuin jotenkin se näkee jotenkin se itseluottamuksen jo siitä, niinku, niin kyllä mä ymmärrän. Tavallaan siitä niinku, ihan putti, miltä se puttaaminen näyttää. Jep. Jotenkin, tiedätkö? Niin siis ihan totta, kyllä. Että se niinku... Jos se on niinku, tosi helpon näköistä, niin silloin se on yleensä myös aika hyvä. Jep, sitten kun sen, heti kun siinä näkee yhdenkään semmoisen erheen, mikä voisi niinku, vaikuttaa siihen, niin se luultavasti vaikuttaa. Jep, ja sitten vaikka niinku, Drew Gibson... Esimerkiksi niin tällä kaudella pelannut älyttömän hyvin nyt muutama kesä. En tiedä mihin nyt niin en tässä kesässä, joo, en eikä viime kesässä ollut, vaikka äijä veikkasi, että voittaa. Ei ollut kisassa. Niin, mutta niin, sillä vaikka putissa, kun se rytmi on vähän semmoinen erikoinen, että se pysähtyy ja sitten vähän tökkäsi, niin se ei näytä niin kuin supervarmalta. Jep. Vaikka nyt se puttaisi tosi hyvin, mitä on viimeksi kattanut. Mutta siinäkin ihan sitten, kun oli loppuhetkellä niin kuin siellä... olisiko ollut 16 väillä Vegasissa, niin aika läheltä missasi sitten kuitenkin putin. Jep. Se näytti just siltä, että se, kun se liike ei ole semmoinen niinku sulava, niin sitten se vähän tökkäsee ja sitten kun jännittää, niin sitten saattaa tulla niitä viereen. Mutta sen jälkeen kyllä toisaalta paikkasi myös älyttömän hienosti ja voittikin sen. Silleen niinku, jotenkin mun mielestä on niinku tosi hauska analysoida vaikka just pelaajia, miltä niiden niinku heittäminen näyttää. Onko se heittäminen teistä tosi kevyen näköistä tai näyttääkö sille, että on niinku hirveellä tuurilla painelee tuolla niinku väyliä, että ei mene niinku ihan sinne päin, mutta tarpeeksi hyvin tavallaan. Niin, siis... Jotkut pelaajat on vähän semmoisia, että vaikka mulla tulee mieleen vaikka Oskusta vielä, kun on puhuttu siitä aikaisemmin, että se on semmoinen pelaaja, että se joko onnistuu niinku just ihan täydellisesti se heitto, vai Joona Heinänen on hyvä esimerkki. Jep. Joko se heitto onnistuu ihan täydellisesti, siinä ei niinku mitään virhettä, se on niinku tavallaan niinku jopa liian tarpeettoman hyvä, tiedätkö, siihen, niinku, että se on ihan keskellä väylää ja koko ajan suoraan. Ja laskeutuu pehmeästi, niin tarpeettoman hyvä siihen nähden, kun, niin kuin mitä tarvitsisi. Heittäisi vähän sinne päin ja sitten taas jotkut pelaajat on enemmän, tiedätkö, sellaisia, että ne heittää niin kuin jollain, pääsee sinne suht lähelle ja puttaa sisään. Ja sitten just joku Joona tai Oskar, että sitten kun ne onnistuu täydellisesti, ja sitten kun ne epäonnistuu, niin yes, sitten lähtee. Niin kuin, mäkin olen ehkä vähän semmoinen itse, että niin kuin monesti niin kuin joko heitto onnistuu, tai sitten lähtee niin kuin oikeasti jonnekin. Niin mulla on jotenkin niin kuin itsellä ehkä sillä lailla, että mä en... Niinku katastrofi. Niin, aika vähän. Niin, vähän tulee semmoisia ihan että ne sit ei niistä niinku niin mä oon yleensä aika pitkälti semmoinen paari pelaaja. Et mä oon niissä radoilla mä oon kaikista parhaimmilla, niin missä pelataan paari. Niin sinne paarin tuntumaan, et ei. Niin, että jotenkin mä en oo ollut koskaan hirveän hyvä sillain hyökkäämään missään. Niin. Et mä oon ollut monesti vähän semmoinen safety pelaaja kuitenkin. No ehkä, mut sit taas toisaalta semmoinen joku puijo. Esimerkiksi, kyllä mä veikkaisin, että se taas sopii sulle, vaikka se on semmoinen niin kuin paljon pakkaselle rata. Niin. Mutta siellä ne heitot on aika perusheittoista kuitenkin. Niin, ei tarvi mitään niin silleen, ihmeitä. Niin, että siellä on aika perusheittoja niin, pystytään ja kämmeliltä. Niin, se on ehkä mulle taas ollut sit joku puijo on ollut aika hyvä. Että siellä ei tarvitse koskaan niin kuin mitään erikoista tehdä. Että sitten mulla on ehkä semmoinen, mä veikkaan, että jos nyt analysoidaan niin kuin mun pelaamista, niin mä uskoisin, että mulla on niin kuin yksi isompi heikkouksia on tavallaan niin kuin, että jotenkin vähän niin kuin silleen puristaa niinku liikaa tavallaan, että on pakko niinku jotenkin vähän heittää kovempaa tai pidemmälle tai tälleen. Että pitäisi niinku vaan oikeasti
okei, okay, no, joku hyttinen suuttuu mulle, kun meikä heittelee jotain tiipparia 100 metriä koko ajan, mutta kuitenkin niin kuin silleen, että jos mä mietin semmoisia ratoja, missä mä oon pelannut hyvin, niin silloin mun ei koskaan, ne kaikki heitot on tehty semmosia, että mä tiedän 100%, että se onnistuu. Mulla on se konfidenssi, että tää ei voi kusta. Joo. Sitten jossain metsäradalla, niin mulla ei ole sitä ollut. Tiedätkö silleen, että tosta mä vaan heitän ja toimineen tonne, niin kuin, ei voi käydä mitään. Sitten jossain puijolla, kun heität vaan hysseen, niin sä tiedät jo, että tää onnistuu ennen kuin sä heität. Se auttaa, niin kuin panee siihen. Eli pitää itsellensä luoda semmosia strategioita tuohon peliin, että ajattelee vaan, että tää pakko onnistuu. Tekee niistä heitoista tekstille, että ei voi olla semmoista niin, heittoa, joka niin, on niin vaikea. Niin, sun on pakko saada se heittää niin ekaksi helvoksi, sit sä voit vasta pelaa sen kisassa. Jep, se on, niin, se on ihan totta. Pitäis miettiä. Niin mä sanoisin. Kello on aika lailla varttia vaille. Otetaan loppuun vielä Texas States voittajaveikkaus. Ja julkaistaan tää tänään. Texas States. Kuka voittaa ja paljon pitää pelaa tuolla? No, me sitten pitää katsoa tuloksia. Eikö sä katsonut tuloksia? En mä muista. No Kalvi johtaa, se on miinus 21, no, Riki miinus 19 ja sitten... Tuokko sen kokiiksi? Pakko jää sen juodella. Tossa tulokset. 21, 19, 16. Onko Riki 6? 16 ei, 16 ei tuu. Onko se Riki ja Kalvinin taistelu? Mä sanoisin Riki. Riki kuuseksi. Ois kova. No sit mä en sano samaa. En mä sit sano Sponsor samaa. Vai Burger King. Ja huolto pelaa. Ai että. No siis onko tota... Okay. Texas State voittajaveikkaus. Niin, mitä äijä veikkaa? Meikä on Riki. Team Riki. Riki kuuseksi. Tota, onko se 5 kertaa? Se on 5 kertaa. 5 kertaa osallistunut kisaa. Kohtalo ehkä vähän. Ekalla rundilla me ajateltiin, että ei ole Rikin kisa. Että ei voita tällä kertaa, mutta... Mut siis tää on jännä. Jotain on tapahtunut ja tuolla se on keikku. Se on aina noin samat äijät. Jännä silleen... Riki, Kalvin, Paul. Joo, mä veikkaan, että Pauli, vaikka se on 12 alle, niin mä veikkaan, että se tulee kolmannen. Niin, nimenomaan. Se on kolmas. Mä veikkaan, että se on kolmas. Vaikka se on nyt tällä hetkellä 8. Niin, ja Niken kanssa sama. Mä toivon, että Nikke olisi 5. Niin, niin, Nikke pystyy pelaamaan niin kuin itsensä varmaan top 5. Niin, että kakkoseen siinä on varmaan ei ole muitakin, mahdollisuuksia mun mielestä. Ei ole. Top 2 on niin kuin ehkä, no joo, ei ole lukittu, mutta jompikumpi noista voittaa. Mä oon melko, ne on niin kovia pelaajia. Tehdään sillä, äijä, mä otan sitten Haimpuri, koska mä en halua samaa valita. Niin, äijä oli se viimeksi Haimpuri, eikö paljon? Pakossa. Joo. Voittajaksi. Joo. Niin Pauli me laittiin, mutta tokaksi niin, laitettiin Haimpuri. Mä otan Haimpuri ja sitten kolmanneksi mä nostan vaan Macbethin siihen kolmannen, niin. Vaikka se on niinku ehkä rohkeeta, sen pitää heittää kuitenkin 4 heittoa paremmin. Sanoin, että Barsby on kolmas silti. Se on Barsbyn rata, joo. Oma rata. Se ottaa rumpuja siellä. Niin jo äijä suunnitellut, tietää, niin. Tietää kaikki metkut. Niin, laittanut korin siihen, mihin kämmen sattuu tippumaan. Se on aika... Ville Piippo kuulemma joskus legendan mukaan, että se Meikussa semmosia viikkorahakisoja, että käy heittää 5 forea ja katsoa, mihin ländää ja kori siihen. Onko totta tää? En tiedä, Ville Viipu voi tulla puolustelemaan. Mä oon kuullut tämmösen legendan. Ei voi, tää on kyllä aika leija. Meikä ajattelin, että voisin totaalin tuota Pro Tour-leiska käydä vaikka suunnittelemassa. En tiedä. Mulle suunnitellut. Mä vaan muistan niin hyvin sen, kun mä oon aloittanut sen viimeisen kierroksen. Mä olin kakkoskortissa. Ja M-Model S. M-Model kaksi S kertaa ja... kaksi kertaa ja niin tolpas kiinni. Ei, niin kuin, mulle ei ollut mitään parempaa. Se kyllä. Mut laita palautetta. Oliko niinku ihan tylsää? Oliko mielenkiintoista? Mikä oli hyvää? Mistä te haluaisitte kuulla enemmän? Ja tota, että... Niin. Juuri näin. Joo. Tyhjentävästi sanottu. Joo, ja hei, muistakaa laittaa siihen pienen kisailun vastauksiin. Niin. Ensimmäisenä lähtee, mikä me laitetaan? Mulla on joku hyvä. Niin, tai niin, joku pannu tulee. Joo, se tulee sitten. Otetaan yhteyttä vaikka sitten ensimmäiseen oikein vastaneeseen. Näkeekö muuten tuolta kommenteissa, että kuka on kommentoinut? Kyllä se näkee sen ajan ainakin. Joo. Ja tota... Eli kysymys oli, että mitkä on meidän kahden saman kisan kierroksen isommat rating-erot? Molempien pitää vastata. Elikkä, ja kummalla isompi oli se. Joo. Sillä mennään ja kiitoksia äijälle. Tämä oli ihan hauskaa. Oli hauskaa. Ehkä alkujännityksestä päästiin yli. Aika hyvin.
vähän kädet tärräs niin sanotusti niin, ekalla tiimillä. Ei kun me unohdettiin puhua vähän niin kuin toisille, mutta joo. Ehkä tästä jatketaan. Okei. Okay. Mutta hei, kiitoksia jos oot seurannut tähän asti. Mutta varttii vaille, seuraava jakso tulee joskus muulla. Mutta niin. Nyt, kiitos. Morjes.